Olen Elmeri Laakso ja pelaan jääkiekkoa Turussa TPS:ssä. Olen harrastamaan jääkiekkoa noin 4-5-vuotiaana. Lapsena kuulin ja näin jääkiekosta paljon ja sain heti itsellesi sellaisen olon, että itsekin haluan pelata jääkiekkoa. Aluksi se oli enemmänkin harrastus, mutta nykyään olen huomannut, että tästähän voisi tulla enemmänkin. Jääkiekossa on parasta voittaminen ja se, että siellä on paljon kavereita. Jääkiekossa tavoitteeni on korkealla, eli haluan joskus pelata ammattilaisena ja olla joskus maailman kärkijoukossa. Tulevat Euroopan nuorten olympiafestivaalit ovat yksi tavoitteeni ja olisi todella hienoa päästä pelaamaan Suomi-paidassa ja kohdata muita maita. Nyt tarvitsee tehdä töitä arjessa ja sillä tavalla toiveet voivat toteutua.